terveiset vaan tosiaan Roki Riepu käyttäjälle alias Galerva 80. Tuolla päin nimittäin muutaman kilometrin päässä sijaitsee tämä Kontiorannan varuskunta. Siellähän sinä aikoinaan sen inttisi suoritit. Kyllä. Ja tästä kohin muuten alkaa sitten tämä kantatie 73, joka menee siis Lieksan kautta tonne Nurmekseen. Tällä on pituutta semmonen 140 kilometriä, eli ajallisesti sen ajaa about 1,5 tunnissa. Ja Lieksaan on vielä 83 kilometrin matka, eli on noin 6:30 sitten perillä. Juu, ei mitään tosiaan. Matka on ihan hyvin meikäläisille mennyt ja aika nopeasti. Nopeastikin myös. Joo. Ei tässä vaiheessa nyt tän erikoisempia, niin voi olla, että tuossa illemmalla tulee sit kans jotain videomateriaalia. Näette sitten. Jees, minä jatkan tässä matkaa niin näihin kuviin täältä kantatie 73.